Ja oikein mahtavaa maanantaita kaikille ruudun toiselle puolelle. Meikäläisen nimi on Ohto Gang. Tervetuloa jälleen kerran uuden Ohto Show-jakson pariin. Tänään on vuorossa jakso numero 4. Ensimmäisenä chatissa meillä tänään oli Mansikka Soppa. Oli tänään jo tyytyväisenä 10 minuuttia etuajassa chatissa. Ottanut pienen varaslähdön niin sanotusti mukavasti tänne meidän live-suikkeleihin. Sitten toisena meillä tänään oli OV, kolmantena Aini ja neljäntenä Sara. Tervetuloa kaikille muillekin ruudun toiselle puolelle sinne. Mun botti ei vieläkään vittu toimi. Mä en tiedä mikä tässä on vikana. Ihan vitu sama. Mutta tänään tosiaan meidän Ohto Shown jakson teemana on seuraavanlainen. Hello monkeys, sinnekin ruudun toiselle puolelle. Tänään jakson aiheena meillä on kyselytunti. Mä oon pistänyt tossa viikonloppuna, laittelin hieman Google Formsia, mihin te pääsette laittamaan anonyymisti kysymyksiänne. Ja mä tässä tän jakson aikana paneudun niihin kysymyksiin ja vastailen ja hieman keskustellaan kyseisistä kysymyksistä tässä teidän kanssa yhdessä. Ja kuka vittu mulle soittaa just silloin, kun mulla on vittu... Ottakapa hetki chatti. Halo? No niin, me vihdoin päästään jatkamaan tätä meidän liveä. Siellä oli siis tosiaan isoisä soitteli. Mä oon käynyt sen konetta korjaamassa tässä vuoden sisään ties kuinka monta kertaa. Ja se on nyt viime aikoina, kun se ei jostain syystä ei saatu ladattua Windows 11 sen koneelle. Niin nyt se oli jotain höpö-höpö-sivustojen kautta ladannut jonkun höpö-höpö-softan. Ja sitä kautta se oli saanut laitettua omalle koneelle ja Windowsin viimeksi. Ja sitten se ihmettelee, kun on niin saatana hidas tää kone, vaikka uudet osat. Sitä mä olin viimeksi selvittämässä ja nyt se on sen jonkun kaverin konetta ropannut tässä kans kesän mittaan. Ja nyt se on kyllä vetänyt itseensä oikosolkuun se kone. Kun eikä pappa on lähtenyt korjaa sitä konetta ja sörkkii sitä ja sen jälkeen, että kaveri, joka ymmärrä tietokoneesta yhtään vittu mitään ja joku lähempänä 80, niin on sekin lähtenyt asentelemaan jotain höpö-höpö-softia sinne ja kakkailee ja ihmettelemään, että mikä helvetti tässä on vikana, kun tää pätkii. Ja se oli saanut 2 kovalevyykin korruptoiduttua jotenkin. Ja en tiedä. Mutta se oli saanut, silloin siis mä oon 3 kovoa asentanut siihen sen koneeseen, ja se oli 2 niistä saanut korruptoiduttua kokonaan silleen, että vittu, mä en saanut, kun mulla ei ole lisenssejä noihin kaikkiin softiin, niin mä en saanut palautettua sitä. Niin sit se valitteli, ja mihin nää kaikki tiedot on mennyt? Mä vittu en tiedä, kun sä oot korruptoinut tää sun kovalevy. Ei siinä korppujauhoja ole. Mä oon ei vittu. Ja nyt siellä on taas tää kyseisen kaverin tietokone tosiaan itsensä vetänyt vittu oikosolkuun, niin... No, jos mä käyn ostamassa uuden prosessorin siihen tietokoneeseen. No, mitä sä ajattelit tehdä sillä prosessorilla? No, huutokaupasta mä ostan jostain joku emolevy ja laitan se siihen. No, et sä voi laittaa siihen ihan miten tahansa emolevyä, jos sä haluat, että kaikki ne muut osat toimii siihen. No! Mitä vittua? No, ei. Et mä tuun huomen kattoo se. No, lähdenkö mä joltain räkäseltä bensalinkkarilta ostamaan sitten se emolevy? Ei, kun mä voin tulla katsomaan. Mä voin kysellä kaverilta, kenellä on noita ylimääräisiä varaosia. Mä voin tulla katsomaan sitä sun konettas kuntoon. No mitäs mä nyt sitten teen? En tiedä. Mä tuun huomenna. Jaha, no. Mäpäs me sitten pelaamaan pasianssia. Moikka! Vittu, terve! Nää on ihania tämmöset insinöörien kanssa keskustelussa puhelimessa, kun itse en ymmärrä yhtään, mitä toinen höpöttää ja toinen höpöttää. Varmaan itsekään ymmärrä, mitä höpöttää. Ja
Tää on aina tämmöstä hauskaa että etäapua antaa puhelimitse, kun ei tajuu vittu mistään mitään itekään. Ja morjesta Tuumalle. Morjesta, mitä kuuluu? Mitä kuuluu, miten menee? Ei ollut sähkömyyjä eikä ei ollut puhelinmyyjä. Se on jo parasta. Se on parasta ja tosin tarkkaan tietää, että ei ole ostamassa mitään, jos vaan trollaa noita puhelinmyyjiä. Ja voin sanoa, että se niin kun mä oon itse ollut aikanaan puhelinmyyjänä puhimmat 2 viikkoa, niin se on ollut kyllä semmoista aina niinku, se on muutenkin ihan paskaa hommaa, jos toinen taas tää turpaansa, niin on vaan semmonen, että vittu mitä paskaa. Joo. Mä tein 2 viikkoa teistä duunia. Ja se oli pelkkä provikkapalkka, siinä ei ollut ollenkaan tuntipalkkaa, vaan ainoastaan niinku myynneestä. Sait sen tietyn komission. Ja sitten kun mä en sanonut mitään perehdytystä siihen, sanottiin vaan, että tossa on tiedot, että sun pitää myydä. That's it, tähtärää. Ja sit mä olin ihan hukassa siinä, että no mitä mä teen, mitä mä sanon, miten mä oon. No, pitäis tietää. Mä oon vittu, miten voi pitäis tietää, jos mä en saatana edes niinku mä en edes tiedä, mitä mun pitää tehdä. No pitäis tietää. Sitten mä olin, että jaha. Lähin menee sieltä, kun mulla meni enemmän bussimatkoihin kuin siitä itse, mitä mä sain palkkaa siitä. Ja sitten meni kuukausi, niin se lafka menikin konkkaan. Ja sit on kyllä niinku mielenkiintoisia noin. Ei enää niinku ikinä. En enää ikinä, jos pitäis, niin lähtis johonkin saatana puhelinmyyntiin. Se on niin paskaa hommaa kuin ollaan ja osaa. En tykkää yhtään. Hei, katana, onko oikeaa vai metallia vai muovia? Tää on metallinen. Tän yläpuolella on muovinen ja sit mulla on tässä on tää puine. Löytyy vähän joka lähtöön. Tää on ihan metallia. Tämä. Tän jokaisella on yksi katana olla pelihuoneessa. Niin voi. Ja niin sanookin. Mut hei, tosiaan. Te ootte laittanut tänne ihania kysymyksiä tänne meidän Google Formsiin, jota me tänään käydään läpi. Sekä myöskin, jos teille herää kysymyksiä tässä liven aikana, mitä te ette ole kerennyt vielä laittaa tänne meidän Formseihin, niin ei hätää. Näillä on tällä hetkellä, että korosta viestiäni, se maksaa 10 kanavapistettä. Ja niillä pääsette myös heittämään omat kyssärit, että mä en ainakaan niin ainakin mä huomaan ne, kun ne tulee tolleen korostettuna tohon, niin jos teillä tulee jotain kysyttävää, mitä te haluatte kysyä tässä liven aikana multa, aihe vapaa, ihan sama, niin feel free to kysellä. Ja morjesta, Pandehko pitkästä aikaa, mitä kuuluu, mitä meidän soiden vallottaja, ootko ollut Kuokan kanssa liikkeellä pitkästä aikaa, ja morjesta myöskin Nordskille, heippa hei. Onko terävä? No siis, kyllä mä käsikarvat saan leikattua itseltäni tolla tarvittaessa, et on se silleen niinku, suht terävä. Ja teräsmies, hyvää iltaa. Aloitetaan täältä ihan. Tää on ihan sekavassa järjestyksessä nämä meidän kyssärit täällä. Mutta täällä aloitellaan kysymyksestä number 1. A.k.a. että mistä sun nimi on peräisin? Mun nimi on alun perin lähtenyt ihan vaan, perus siitä, kun nimi on jo Otto. Se ei ole Ohto, vaan se on ihan vaan Otto. Ja sitten oli tämmönen yksi ihana kappale,
aikanaan kuuntelin YouTubesta tämmöstä kuin Otto Gang, jonka te varmasti olette kuullut meidän follow-alertissakin, on tää kyseinen kappale. Niin, siinä hoetaan, mä soitan teille sitä pätkän. Otetaan tosta. Tosiaan. Niin ton biisin innoittamana, kun se oli Otto Gang, ja sit mä olin, että vittu tää on bangeri nimi, että mä oon siis aikanaan tehnyt tubea sekä vlogia että ihan musiikkia oon tehnyt Oge-alaviiva nimellä. Ja sit mä kokoin, että se ei niinku, mä en enää sillä nimellä halua niinku työskennellä, mutta mä haluan jotain uutta. Ja sit kun kaverit aina luukutti kyseistä kappaletta, Otto Gangia, että siitä tuli vähän niinku mulle semmonen tunnarikappale siihen aikaan. Ja sit mä mietin, että Otto Gang, että mitä mun pitäisi muokkaa tästä nimestä. Mä dikkaan tästä nimestä suunnattoman paljon, mitä nää hokee tässä. Mutta mä en halua suoranaisesti pölliä toisten niinkun biisien tekijöiden niinkun artistiyhtyön nimeä. Niin jotain mun piti muokkaa siihen. Ja sit se muovaustun jälkeen siitä tuli Otto Gang. Ja se on niinkun meikäläisen tää nimen alkuperä. Että siinä ei oo mitään sen niinku kummallisempaa nimeä tai taustatarinaa, mutta se on tommonen mikä on jäänyt, ja sit mä oon todennut, että se kuulostaa kivalta. Ja en oo sitä sit sen jälkeen vaihtanut, että tämä on 4 vuotta käyttänyt somessa nimeä. Ja sit se jäi niinku, kun mä oon sitä muuallakin somessa, kun sitä on tullut käytettyä, niin sit mä ajattelin, että mä voisin striimaakin tällä samalla nimellä, ja sit mä oon luonut tätä brändiä nyt niinku sen nimen ympärille, ja niinku tätärää on tykästynyt siihen nimeen, ja periaatteessa se on niinku kasvanut tähän meikäläisen meininkeihin. Ja morjesta mestari, mitä kuuluu? Eka yövuoro alkoi ja syysloman jälkeen. Oi, oliko hyvä syysloma? Mikä takia tää piikkas, vaikka mä en sanonut mitään? Ja morjesta muhku, heippa. Ohtuhan kans mennään karhua, kyllä, sekä myös Otso ja Kontio ja mitä näitä, mitkä tarkoittaa myös karhua. Ja heippa, rypsykkä, mitä kuuluu? Ihanaa, kuulostaa hyvältä. Seuraavana kysymyksenä meiltä löytyy, vähän menee jopa tuon, mistä sun nimi on peräisin, samaan kategoriaan, että kuka oot? No, te jotka ette vielä tiedä kuka mä oon, niin let me tell you. Mun nimi on, tosiaan niin kuin äsken sanoin, niin on Otto. Mä oon 26-vuotias. Mä oon suuri animen ja ylipäätään fantasiamaailman ystävä ja fani. Tykkään roolipelata, oli sitten D&D:tä tai pöytäroolipelejä tai sitten ihan videoroolipelejä tai muita. Ja työskentelen nuorisotyöntekijänä ja montakohan tatuointia multa löytyy? YK, K, ne, Vi, 6, 8, 90, YTO, Kato, Koto, Neto, Viito, Kuuto, Seto, 8, 9, 20, KY. Vasta 22 tatuointia. Sais olla ihan vitusti lisää enemmänkin. Lävistyksiä mulla löytyy 1, 2, 3,
4. Harrastuksiin kuuluu kuntosalilla käyminen ja sit ylipäätään videopelaaminen ja mangan kerääminen. Ne on niin kuin tällä hetkellä. Mä oon harrastanut ihan vitusti lapsena kaikkea. On ollut jalkapalloa, on ollut judoa, on ollut lentopalloa, on ollut ainakin kesäisiä frisbeegolfi, semmoinen sanoo. On ollut sitä, tätä ja tota, ja koska meikäläisen ADHD-aivot kyllästynyt niin helposti, osaa luovuttaakin niin helposti, niin sitten on ollut semmonen, että he. Mutta it is what it is. Ja asun tällä hetkellä Saran ja meidän kissan Lunan ja meidän leopardikekko Kuskon kanssa. Ja Saran kanssa on ollut nytten päälle 5 vuotta yhdessä. Vittu aika menee nopeasti. Hyi saatana. Musta tulee vanha. G-llä. Ei K-lla, vaan G-llä. Kyllä. Gusko. Gusko. Ja teköhän muuta. Ei oikeastaan 26 vuotta tosiaan, niin kuin sanoin tuossa alussa. Joskus duunasin niin kun YouTube-vlogeja tein, sit se jäi. Ja nyt mä oon sitten löytänyt uudestaan tämän niin kun videoiden tekemisen ja striimauksen. Ja nyt me ollaan tässä pisteessä, missä me ollaan tällä hetkellä täällä teidän ihanien kanssa. Seuraava kyssäri on, että sulla on sateenkaarilippu TikTokissa. Miksi? Ihan sen takia, koska mä haluan tuoda enemmän maailmalle ilmi. Mene nyt vittuun Reddittarina. Niin vähemmistöjen niin kun näyttää niille, että on niin kun tukena heille sekä myöskin en ole homo tai muuta, vaan olen aseksuaali. Eli ne, jotka ette tiedä, mikä tämä kyseinen asia on, niin se on siis, että kokee niin kun, ei koe lainkaan tai kokee harvinaisen vähän niin kun seksuaalista viehätystä tai toista kohtaan, tai miten se niin kuin, otapa hetki, luetaan ihan niin kuin mielenkiintoista, mikä se oikein on. Henkilö, joka ei koe seksuaalista vetovoimaa muita kohtaan tai kokee sitä hyvin vähän. Aseksuaalisuus on seksuaalinen suuntautuminen, joka eroaa selibaatista, sillä se on pysyvä ominaisuus eikä pelkkä päätös pidättäytyä seksistä. Aseksuaaliset voivat kokea muunlaista vetovoimaa, kuten romanttista tai emotionaalista, ja heidän suhtautumisesta seksiin vaihtelee yksilöllisesti. Ja se on niin kuin, niitä löytyy vielä paljon alalajeja ton kyseisen lipun alle, mutta se on niin kuin, minkä mä oon itse kokenut, että niin kuin on itselle semmonen asia, mistä mä en pahemmin ole ylipäätään puhunutkaan missään. En edes teille, mutta nyt olen. Olkaa hyvä. Ja se on aina vähän semmonen niin kun olotetaan aina ihmisistä, että miten mä sen muotoilen fiksusti. Siinä tulee aina semmonen niin kun toiset on silleen, että no niin, kävit sä padeen, missä sä olet, kävit sä padeen, silleen, että no ei kaikki tarvii aina olla liittyy vaan seksiin, kun mä itse on semmonen, että mä oon niin kuin, mun love language on se, että mä näytän toiselle mun niin kuin läsnäololla sen, että mä oon täällä, tässä mä oon, ja vaikka ei tarvis tehdä edes yhtään niin kuin, vaikka ei meidän tarvitse tehdä yhtään mitään, niin mulle se on niin kuin tärkeää, että on niin kuin yhdessä oloa. Et vaikka olisi vaan hiljaa sohvalla molemmat siis sellais omaa puhelinta, niin se on mulle sitä niinku, mun sitä, tiettäkö, mun
quality time, vaan niinku se yhdessäolo. Et mä en oo niinkään semmonen, että niinku teen paljon asioita ja tuon vitusti kukkia kaikille kynttiläillallisia ja kaikkea muuta vastaavaa, vaan mä enemmän näytän sen sillä niinku, että tässä mä oon tyyppisesti. Ja ylipäätään mä oon aina ollut semmonen, että mä en osaa silleen niinku näyttää. Aina sanotaan, että miksi sä et näytä, että sä niinku teet sitä, tätä ja tota. Vaan, koska se ei oo mun love language, vaan mä ite niinku näytän mun mielenkiinnon sillä, että mä oon läsnä ja niinku näin. Niin se... Tää on vaikea selittää näitä mun ajatuksia mun pään sisällä. Kyllä. Jotenkin yllättäen se keskustelu meni suuntautumisesta laulaungitsiin. Jotenkin taas huomaa, että on ADHD-aivot päväuttaa tuolla jossain huiti helvetissä. Hakkaa päätä seinää. Mut sit niinku Muhvi chatissa tossa sanoo, että läppää saa kuulla sulta vittu 247. Niin sit taas... joo, mä heitän harvinaisen paljon härskiä läppää. Ja niinkun... Ihan niinkun... Moni on sanonutkin sitä, että niinkun... Mitä helvettiä, että... Et sä mieti mitään muuta kuin seksiä. Sit mä oon vaan, no mitä? Kyllä mä nyt niinku... et se välillä on vähän semmoista, et ajatukset vetelee vähän miten sattuu missäkin. Meidän kommunikointi keskenämme on jokseenkin huolestuttavaa anyway, niin ei ookaan väli, niin en oo vittu. Siis chatti tietää sitten millaista keskustelua meillä on yleensä Muhkun kanssa. Siis se niinkun... Sanotaan näin, että jos pääsisi niinku julkisuuteen ne keskustelut, niin istuttais jossain vittu laskemassa tiiliä pehmeän huoneen takana, että... Liikainen mielikuvituisen suuntautuminen on vähän eriä, no se on totta. Toi on ihan muutenkin yleinen vitsi, että ei sit heittää kaikista pervointa läppää. No, mut niin. Niin. Ja sitten... Ihan Sitten on olemassa tosiaan nopeasti lainaten tästä niinkun mitä kaikkea aseksuaalisuus on. Niin aseksuaalisuus on henkilö eli aseksuaali henkilö eli ace tai S kokee tavallisesti hyvin vähän tai ei lainkaan seksuaalista vetovoimaa toista henkilöä kohtaan. Aseksuaalisuus ilmenee monissa muodoissa eikä ole mitään ainoaa tai oikeaa tapaa olla aseksuaali. Aseksuaali on seksuaalinen suuntautuminen, mutta se ei ole sitä kaikille. Aseksuaalisuus on kattotermi, jonka kirjoon kuuluu muun muassa demiseksuaalit, harmaa aseksuaalit ja apothiseksuaali ja autoseksuaalit. Demiseksuaalit tuntee seksuaalista vetoa vasta kun toisen on luotu vahva side. Harmaa aseksuaali tuntee seksuaalista vetoa harvoin. Harmaa aseksuaali saattaa tuntea kuuluvansa johonkin aseksuaalisuuden ja seksuaalisuuden välimaastoon. Apothiseksuaali eli aseksuaali ja seksin suhteen torjuva, esimerkiksi pelon tai epämiellyttävyyden takia. Seksin suhteen torjuvuus ei ole seksinegatiivisuutta tai seksivastaisuutta eikä kannanotto. Autoseksuaalisuus tuntee seksuaalista vetovoimaa vain itseään kohtaan. Ja sitten on vielä ace flaxi, eli henkilö, joka paikka aseksuaalisen henkilöllä muuttuu ajan myötä. Eli se just niinku vähän vaihtelee mitä milloinkin. Ja sitten on aromanttinen, eli aro.
kokee hyvin vähän tai ei laikan romanttista vetovoimaa minkään sukupuolen edustajaa kohtaan. Aromanttisuus ja aseksuaalisuus eivät kulje aina käsikädessä. Aromanttinen ihminen voi olla seksuaaliselta suuntautumiseltaan mitä vain. Jotkut ihmiset tunnistavat olevansa sekä aromanttisia että aseksuaaleja. Samaistuminen yhteen näistä termeistä ei kuitenkaan tarkoita, että samaistut toiseen. Ja näitä kaikkea muitakin pääsette isot suositukset, että jos teitä ylipäätään kiinnostaa, tai vaikka ei kiinnostaisikaan, niin kävisitte lukemassa hieman, että mitä löytyy seta.fi nettisivulta. Helvetin ihana nettisivu, ja siellä on niin kuin paljon sateenkaariperheiden asioista ja muista informaatiota, isot suositukset, että kävisitte edes niin kuin vilkaisemassa ja vähän lukasemassa. Pystyy laittaa tännekin kyssäreitä, kyllä. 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 Täälläkin pystytte laittamaan kyssäreitä. Ja ihan tossakin tolleen noin. Muhku ja ohto pesee toistensa selätkin. Ja välilihat. Onko teillä tilattu valkotakkiset hakemaan? You never catch me alive! Eikä siitä mennä puhu mitään, Ohto lähettää mulle Instasta tai TikTok. Seuraava aihe on, että mitä animeja suosittelet aloittajille? Mitä animeita suosittelen aloittelijoille? No siis... No käytännössä haluaisin ohjata aloittelijat suoraan ns. Niin syvään päähän, näyttää kaikki nämä niin vitun hienot animoinnit ja kaikki. Niin kuin tättärää. Mut sit samaan aikaan... jos haluais aloittaa silleen niin kevyellä pohjalla, niin sekin on ihan fine vaihtoehto. Mutta... vittu, aina maksimit. Niin... mä ehkä aloittelijalle suosittelisin... Attack on Titania. Se on yksi niinkun helvetin hyvä tarinaltaan. Sitä pystyy katsoa aina uudestaan. Ja se on animoinniltaan ihan vitun hyvä. Niin yksi olisi Attack on Titani. Mä haluaisin sanoa heti alkuun, että One Piece. Mutta siinä on tällä hetkellä... mitä siinä on? 1140 jaksoa vähän päälle. Ja se ei ehkä niinku aloittelijalle toimi. Toki siinä on vitun hyvä tarina ja se niinku maailman luonti ja tarinankerronta on ihan vitun absolute cinema One Pieceissä. Mut mä en ehkä sanois aloittelijalle sitä. Mä sanoisin... mä pistäisin ehkä mieluummin pistäisin katsomaan Jujutsu Kaisenia. Se on semmonen helppo ponnahduslauta, jos haluu lisää shounenin pariin. Tai ylipäätään jos haluu niinku shounenia, niin shounenista ehkä just Attack on Titan, Jujutsu Kaisen ja Naruto. Mä pistäisin ne 3 shouneniin. Eli niinku toiminta. Sitten jos lähdetään isekai-maailmaan, mitä suosittelisin, niin ehdoton ykkönen menee That Time I Got Reincarnated as a Slime.
Se mun mielestä menee sinne listaan. Se, niin kun se kuuluu olla isekaissa mainittuna. Kyllä. Sitten mä sanoisin Shangri-La Frontier. Sekin on ihan vitun bängeri. Ja kolmantena isekaista Overlordi. HX on hyvä aloittelijana. Totta, sen mä unohdin sanoa. Se on kans ihan vitun hyvä. Sillä mä saan Sarankin aloitettu itse asiassa katsomaan animea mun kanssa. se on bangeri. Mä en oo itse edes henkilökohtaisesti kattonut sitä Spider-animea. Se Oops, I'm a Spider, so what? Tai joku tämmönen, mikä vittu sen nimi edes olikaan. Ainoa anime, mitä oikeesti on kattonut, on Samurai Champloo. Siitä se lähtee. Kyllä me saadaan sustakin tehtyä vielä viikinki samurai. En oo kattonut animea varmaan yhtään. No mä en siis itse henkilökohtaisesti laske, jos tyyli joku Pokemoni tai Digimoni. Mä en ehkä niitä laskis, koska periaatteessa joo ne on. Tai siis ne on. Mut mä en itse henkilökohtaisesti sit laske niitä. Finlandia tuli katsottua. Vittu, yes! Hyvä poika. Mä silloin suosittelin sulle sitä Finlandiaa, jos muistat. Hyvä, olen ylpeä sinusta. Hyvää työtä. Mutta eikö ollutkin hyvä? Alku on semmoinen, että vittu tapaan kaikkia, loppuun on kohden vaan, että mä oon ihan vitun sen. Level-systeemiä kehittyy koko ajan, siinä riittää koko ajan kehitystä, joo. Siitä mun mielestä on. Mun mielestä siitä on tehty. Mä voin etsiä sulle. Liittyen aiempaan aiheeseen, autoseksuaali tuntee seksuaalista vetovoimaa autoihin. No ei nyt kuitenkaan. Sama, että panseksuaali porukka vitsailee, että panseksuaali tuntee seksuaalista vetovoimaa paistinpannuihin, vaan panseksuaalisuus on sitä, että ei koe niinkun ei ole väliä niinkun mistä niinkun sukupuolesta tosilla on, että kiinnostuu niinkun ihmisenä, eikä siitä, että se on nyt on mies tai nainen tai joku muu, vaan sillä ei ole väliä. Pakko katsoa englanniksi, kun päämeinässä on jo Japania puhuviin viikinkeihin. Yamete kudasai. Onitsa. Chotto eroi. Yeah. Top 5 animet. Tällä hetkellä mulla siis vaihtuu tää lista niin kun epäsäännöllisesti. Mutta tällä hetkellä mulla on One Piece, Soul Eateri, Katsika Kutta, Overlordi ja kyllä se Naruto edelleen top 5. Siinä on mun top 5. Toi on luettu. On. Onko semmoista peliä tai animea, mistä sä et tykkää, mutta muut tykkää? Toi on paha.
Mä haluaisin sanoa ehkä, että Loli. Mä oon pelannut sitä paljon. No, paljon. Oon pelannut sitä kyllä. Mutta... Se ei oo semmonen niinku, että mistä mä nautin sitä pelistä. Mä pelaan sitä vaan, koska jos kaverit pyytää, että tuutko pelaa ja tarvis pelaajaa, niin sit mä tuun pelaamaan. Mut en mä silti niinkun... En mä siltikään siitä niinku nauti sen pelaamisesta. Tai hehku tai kato kun muut pelaa sitä. Se on vaan semmonen, että... Periaatteessa. Jos niinkin voi sanoa. Muumilimun ystävänä pitää kysyä, oletko maistanut Campina plus Muumilimun drinkkiä? En. Mä en oo koskaan edes ylipäätään maistanut Campinaa. Ja mä en edes muista, koska viimeksi mä oon ylipäätään maistanut alkoholia. Siitä on hetki. Mutta mielenkiintoinen niinku kysymys. Mä oon nähnyt, kun nyt on ihan pakko tarkistaa, ottakaa tsekka. Nyt James Randall hiljaa. Mikä vittu se Karlin... Mikä se Kalle oli? Tää... No, mikä vittu se kaverin nimi nyt oli? No, en nyt muista. En nyt muista, mikä se äijän nimi oli. Mut anyway, se on tehnyt paljon noita drinkkejä Campinasta. Niin mä en oo itse niitä katteluja. Mä oon kattonut vaan tuon mielenkiintoisen näköisiä. Voitais vaihtaa taas ja... Ui, väri. Noin. Ui. Mut en oo kokeillut, mutta ihan mielenkiintoinen niinku varmasti vois toimia. Ehkä. Frieden on kyllä myös hyvä aloittelija-anime. Totta. Se menee sit taas seinen animeihin muistaakseni. Se ei oo isekai, se on seinen. Onko muka parempaa, kun puhuu amerikan tai brittikorostuksella enkkua? Kalvo, just se. Muistavat, että se oli joku Karl tai Kalle tai joku tällainen. Huijaa sut tyhjille ja sit kusipakka kännit. Lauantaina kokeilet, kun lähdetään humpalle. Ei kun nyt on jo 20. päivä, niin sulla on synttärit perjantaina. Ei kun sulla on synttärit lauantaina. Sä tuut työreissulta tuut perjantaina. No lauantaina synttärit. Muhku täyttää vihdoin jo viimein 13. Wow! Oot vetänyt mun 25-vuotis synttäränä varmaan viimeksi etukumarat. Miten se oli etukumara, kun vittu makaa saatana vessan lattialla saatana jalat kohti kattoa. Dungeon Messi, sekin toimii. Ja varsinkin jos on niin ylipäätään D&D:n ystävä, niin Dungeon Messi toimii helvetin hyvin siihen. Sitten päästään hieman totisempaan kyssäriin, eli miten käsitellä toksista somea. Ilkeitä kommentteja, jne. Mun vinkki on näihin se, että niin kun ylipäätään kun ollaan somemaailmassa, niin negatiivisuudelta ja negatiivisilta kommenteilta pystytään niin kuin
jonkun verran rajata itseä esim. Automoderoinnilla sun muilla asioilla, mutta silti ei sitä kaikkea pysty niin kun peittää tai poistaa ja niin kun ylipäätään niin kun sä et pysty itseäsi niin paljon suojella kaikilta ja elää vaan semmosessa omassa kuplassa. Niin mä sanoisin ehkä mieluummin semmosen, että niin kun ei anna niille niin kun mitään painoarvoa kyseisille kommenteille. Et mäkin oon, tämä on 5 vuotta ollut koulukiusattuna ja ollut nettikiusaamista ja vaikka mitä. Niin siinä kohtaa, kun niille ei enää niin kun tajuu, että niille ei, niin kun ne ei ruokista niin kun liekkiä, mitä ne antaa sieltä, vaan antaa niiden olla täysin omassa painoarvossaan ja niin kun, ei edes kiinnitä huomiota niihin. Niin jossain kohtaa ne vaan loppuu. Silleen, ja kun niitä tulee tarpeeksi, niin niihin vaan niinku kyllästyy eikä enää tule niinku mitään uutta. Niin mulla on ainakin ollut itse sellainen, mulla on itse ainakin ollut semmonen, että kun niitä on tullut niin paljon, niin sit nykyään on vaan semmoset, että vittu, ettekö yhtään parempaa niinku keksii. Että alkaa olla niinku jo kuultu juttu, että siihen niinku kyllästyy. Mutta helpolla pääsee esimerkiksi, jos te teette somea ja teille tulee tämmöistä negatiivista palautetta, niin se ei paljon ole, kun painatte vaan siitä, että poista kommentti ja kliks. Niin silloin se on poissa teidän ajatusmaailmasta, vaan se on niin kokonaan näkökentästä pois ja se niin kuin that's it, elämä liikkuu eteenpäin. Niitä ei kannata, ne on vittu, yleensä ne on vaan vittu nettitrolleja, jotka ei uskalla omalla nimellä tai naamalla tehdä kontenttia internettiin. Ja sitten ne huutelee, että hei, vitu läski, hei, vitu finnjäällä. Silleen, no, lähdekö kahville, että jos sulla on paha olla, niin pidä pääskiin. Et niinku, ei anna vaan niille mitään painoarvoja. Jos on pakko jotain niille vastata, niin mä itse yleensä tykkään nettirölleille yleensä vastailla, tiettekö silleen ihan huumorilla heittää sit, jos joku on silleen, että no, teköhän mä nyt sanoisin, tyyli jotain ulkonäöstä liittyvää. Niin sit heittää sen, niinku kääntää sen kokonaan sen kommentin toistepäin ja heittää sille takaisin sen, niinku että sä vastaat siihen silleen, että niin, ja mitä sitten? Ja joku toteaa sulle, että vitu köyhää. Ja vastaat vaan, että no voi hitto, että pitääpä soittaa sun faijalla. Sitten sokeripappa laittelisi mulle vähän lisää rahaa, että ikävä olla tämmönen muut köyhäyksi, että eihän tää oo kivaa. Niin sit se hämmennys niistä toisissa on aina niin satana hauska nähdä, kun toiset on silleen, että häh? Sitten niin, noniin. Yksipäs vittuu siitä. Et mä oon itse tykännyt sitä alkaa tehdä, että mä oon itse alkanut siihen, kuinka nettitrolleja käsitellään. On just se, että niin kun yhdessä kohtaa mä oot ihan vitusti itteeni niistä ja mä niin kun olin pahassa mielentilassa kiusaamisen takia. Mutta sitten jossain kohtaa niihin alkoi vaan kyllästyä ja nykyään jos tulee jotain paskaa johonkin paskakommentteita ja muuta nettiröllejä, niin yleensä mä heitän ne vaan ihan läskiksi ja niin kun on sellainen, että ihan ei kiinnosta. Niin se on mun ehkä mielipide, että miten pystyis näihin niin kun vastata näihin toksiseen someen ylipäätään. Niin antaa vaan olla ja tarvittaessa poistelee kommentit ja heittää asiat ihan läskiksi. Sillä pääsee pitkälle. Morjesta Riinu. Morjesta Botsku ja heippa Krasmi. Mitä teille kuuluu? Miten teillä menee? Mitä teille kuuluu? Miten teillä menee? Täällä on tällä hetkellä käynnissä Ohtosoun jakso 4, missä mä oon kysellyt teiltä kysymyksiä Discordissa.
tai siis Google Formissa, jonka mä laitoin myös Discordiin, että mun Instagramia ja kaikkialla muuallekin, ja mihin pääsette laittamaan mulle kysymyksiä, sekä myös täällä pystytte chatissa esittämään mulle kysymyksiä, jos te ette ole laittaneet mulle anonyymisti kysymyksiä tuolla. Niin, mutta tänään on tämmönen Q&A, kyssäri, palaveri, liipalaapanaapanaapa. Eli meillä on tällä hetkellä 3 jaksoa tullut tehtyä jo Ohtosouta. Ne pääsette katsomaan huutomerkki Ohtosou, kun laitatte chattiin, ne pääsette meidän tubekannulle, mistä pääsette katsomaan koosteet näistä kyseisistä videoista. 5 vuotta on ollut koulukiusattu ja 5 vuotta koulukiusana. Oho! Oh, the tables have turned. Oho! Jumalauta! Oho! Seuraava kysymys on täällä sellainen. Miksi aloitit striimaamaan? No, mä musta ois mä tähän koskaan vastannut teille. Ehkä en. Mutta siis yhdessä kohtaa mä kattelin paljon, kun meidän ihanat The Daddy McLean, minun hyvä ystäväni, aikanaan striimasi paljon enemmänkin silloin sen prime-timina. Ja oli aina niinku suunnittelee eri tapahtumia sen kanssa ja tekee niinku kontsaa sen kanssa ja miettii, että mitä sitä niinku lähtisi duunaa ja kerroin mun vinkkejä ja visioita sille ja ja sit mä jossain kohtaa itekin aloin niinku enemmän seuraa striimaa ja just Twitchin puolella. Ja mietin, että kun mä pelaan koneella, niin yleensä höpöttelen välillä itsekseni täällä ja niinku silostan sitä mun omaa tekemistä. Niin sit jossain kohtaa mä olin vaan silleen, että miksi mä selostan tässä itselleni tätä asiaa. Kun mä voisin opetella, miten mä selostaisin teille mun tekemistä. Samalla niin luoda omaa niin yhteisöä ja semmoista niin like-minded people, mihin porukka voi tulla kerääntymään ja olla oma itsensä ja niin kuin, tuoda sitä omaa persoonaa esille. Ja sitten sitä kautta sitten lähin työstämään ja täällä nyt ollaan muutama vuosi ollaan nyt täällä teidän kanssa ihanasti striimattu ja ihmetelty ja ähmetelty ja niin kuin nautittu eri hetkistä ja yhdessä olosta. Niin se kun saa jonkun idea ja haluaa lähteä toteuttaa sitä, niin sit vaan mennään. Siinä ei paljon enää kysellä. Katsottu. Mitä tulevaisuuden suunnitelmia livettämisen suhteen? Onko tulevaisuudessa tulossa Subatonia TMS? Oikein hyvä kysymys. Mitä tulevaisuuden suunnitelmia livettämisen suhteen? Vastataan ensin siihen kysymykseen. Mulla olisi niinku tavoitteena striimauksen osalta se, että jossain kohtaa mä voisin jättäytyä niinku periaatteessa kokonaan ns niinku mun arkiduunista pois. Tai ees jäädä osa-aikaiselle. Että tekee vaan osa-aikaista settiä. Että mä voisin enemmän niinku panostaa tähän striimaamiseen ja olla aktiivinen ja työstää teidän kanssa sitä niinku asioita eteenpäin. Ja mulla on tarkoitus, että niinku alkaisi olla aktiivisempi ja olisi niinku tietyt päivät aina, että koska striimataan. Nyt kun tääkin on ollut tämmöstä niinku vähän silloin tällöin ja tollon, milloin on kerennyt ja ollut jaksamista. Niin, että siitä tulisi enemmän semmonen niinku stabiilimpi homma. Ja että
että päästäis myös enemmän niin kuin tekemään asioita. Ja mä haluaisin myöskin jossain kohtaa olisi ihan sikakiva lähteä jollekin, tiedättekö, reissulle tai jollekin teidän kanssa. Mutta itse livettämisestä, niin mulla on tällä hetkellä, että mä yritän nyt niin kuin henkilöbrändiä muovata kondikseja ja ristimarkkinointia saada niin kuin, että mä duunaan niin kuin täällä liveä. Sitten mä tekisin, niin kun jatkaisin TikTokin duunaamista ja toisin enemmän mun TikTokkiin näitä livessä otettuja klippejä sun muita. Ja sit se olisi niinku, että kaikki toimisi niinku yksi yhteen periaatteessa. Et täällä voitte katsoa livenä ja sit hauskoja klippejä voitte mennä tonne ja sit voitte mennä tonne ja tonne ja tonne ja it's all coming back to me takaisin. Ja se olisi niinku, että kaikki pyörisi silleen niinku jouhevasti yksi yhteen. Se olisi mulla niinku, se olisi mahtavaa. Ja se on mulla tällä hetkellä niinku työn alla, että saisin niinku muita sumeja myös niinku linkitettyä paremmin tähän striimauksen ohelle. Onko tulevaisuudessa tulossa supputeksiä? Subatonia, TMS. Se olisi tosi kiva niinku idea, että vetäisi jonkun subatonin. Mutta sitten tulee siihen, että ainoa milloin mä periaatteessa pystyisin tehdä subatonia olisi tyyliin mun kesälomilla. Koska mulle ei tarpeeksi niin lomapäiviä oo, että mä pystyisin tosta vaan niin lähteä tekemään jotain subatonia. Daytonia periaatteessa joo. Mut ihan niinku subatonia, niin se olisi ainoastaan tyyliin vaan kesälomalla mahdollista järjestää. Et niinku mä haluaisin jossain kohtaa niinku lähitulevaisuudessa lähteä kokeilemaan ja tekemään sitä. Ja yhdessä suunnittelee teidän kanssa sitä, että mitä se sisältäisi ja mitä duunattaisi jne. Mutta tällä hetkellä se ei ole vaan niin kuin, mahdollista kyseisessä duunissa. Toki periaatteessa nuorisotyö, periaatteessa voisin, mutta sitten taas kun meillä on niin paljon salassa pidettävää asioita duunissakin, mitä ei saa puhua tai näyttää sun muuta, niin se olisi kauhean säätämistä, että no nyt on kamera päällä, nyt ei ole, mikki päällä ja mikki pois ja lalalalalalala, niin se on helpompi, että mieluummin joskus lomalla tekisi sitten sellaista. Mutta on kyllä niin kuin bucket listilla kyllä, että jossain kohtaa on tulossa, mutta ei nyt ihan lähikuukausien aikana. Ellei nyt sattumasta syystä, jäis kun nyt on YT päällä, että saa monoa, niin sitten. Et saa nyt tehdä, että mitä noi päättäjät päättää tuolla, että kolmannet YT tälle vuodelle menossa tällä hetkellä ja saa nähdä, että tuleeko arpaonni meikäläisen kohdalle, että jos pomo tulee ilmoittamaan, että Otto hei, tää on tässä, että moikka, niin sitten sitten alkaa työtön ton. Sitten mennään. Mut sitä ennen ei oo tulossa ainakaan vielä. Duunit honi ja apteekin, kun mä olin myymään pilsitte. 20. Haluukko poika lipasta vähän syttöstä? Otatko vähän myyrän koloa? Maistuisko? Pelaatte bingoa, se joka saa ekana rivin täyteen, niin saa potkut jne. Ikävä tunnelma. Ei muuta kuin käykää ottaa tuolta meikäläisen OnlyFansin haltuun.
Mitä vittua? No, niin. Mikä olisi sinun unelma-ammattisi tai työ, mitä haluaisit päästä tekemään? Olla ääninäyttelijä. Se on niinku... Sitä mä oon miettinyt jo monta vuotta. Mä oon monta vuotta miettinyt, että mä ois niinku sairaan mahtavaa päästä ääninäyttelemään. Ja mulla on paljon, kun ollaan noita eri niinku... Oli sitten niinku pöytäroolipeleissä tai vaikka GTA RP:ssä tai missä muualla, niin mä tykkään aina, niinku kun mä pelaan jotain hahmoa, niin... Ja tee sille vähän erilaiselta ääntä ja sitten niin... Hoi pojat! Ja sitten mennään taas! Niin mä tykkään tehdä hieman erilaista ja päästää ääntä vähän eri paikkoihin. Ja sitten paikkoihin, missä voisi sitten vähän lipatella persettä. Mut se ois mahtavaa. Monta vuotta. Eka kerta kun kuulee asiasta. Hei. Se on ollut mun takaraivossa tää ajatus, että mä haluaisin olla ääninäyttelijä. Mihin se radiojuontajaunelma lähti? Se on mun toinen. Mä haluaisin olla radiojuontaja. Senkin takia, senkin inspiroituneena, meillä on tällä hetkellä tää meidän Ohtu Show. Nää live-podcasti-osiot, missä mä jauhan teille liipalaapalaapalaapaa. Niin se on myös saanut niin kuin inspiraatioita siitä, että mä haluaisin joskus olla radiojuontaja. Mutta myöskin mä oon niin kuin sitä ehkä pidempään miettinyt, mä en ole vaan puhunut siitä oikeastaan, mutta haluaisin olla jossain kohtaa elämääni niin kuin ääninäyttelemässä. Olisi sitten joku sarja tai leffa tai ihan mitä tahansa, niin olisi mahtava päästä käyttämään mun ääntä johonkin niin kuin suurempaan, tiettekö? Niin se olisi niin kuin, se olisi mahtavaa. Mä siitä dikkaisisin isosti. Milloin perustatte OnlyFansin Muhkun kanssa? Meillä on jo. Huutomerkki OF-chattiin. Jos voisit sanoa jotain 10 vuotta nuoremmalle itsellesi, niin mitä sanoisit? Ai vittu. Mitä mä sanoisin? Joo. Ehkä, että älä häpeä olla oma itses. Ja sä oot just hyvä tollasenaan kun sä oot. Ja että sulla on väliä. No joo, se ehkä enemmän mitä mä haluaisin sanoa 10 vuotta nuoremmalle itselleni. Se olisi niin kuin... Koska mä oon monesti ja vielä tänäkin päivänä välillä niin kuin epäröin itseäni ja niin kuin siitä, että riitänkö mä tarpeeksi ja onko mä, tiettekö semmonen, kelpaanko mä näin. Ja se tulee siitä, kun on lapsesta asti aina todettu, että tää on väärin ja sä teet tän väärin ja toi on huono ja toi on sitä ja niin kuin aina vaan painettu alaspäin. Niin siitä on aina jäänyt semmonen niin kuin alintajutainen trauma, että mä en riitä ja mä en oo tarpeeksi. Niin mä ehkä sanoisin, että niin kun, jos joku olisi mulle tolleen jo sanonut 10 vuotta sitten vaikka, niin se olisi ollut niin kun helvetin merkittävä asia mulle. Miten sua painetaan alaspäin, tarvitsee tikkaata. Craftamme kuukunas ja miehistä. Kasvata pallit. Ääninäyttelijäksi radioon. Ohtu FM.
Joo. Katsottu. Mikä on romanttisin teko, minkä oot tehnyt? Tää on paha. Nyt oli paha. Nyt on paha. Nyt on paha. Nyt on paha. Mä en saa nyt äkkiseltä itse asiassa edes mieleen mitään semmoista. Ui saatana! Nyt ei tuu äkkiseltä just mieleen mitään semmoista niinku thing. Mutta ainoa mikä mulla tällä hetkellä tulee on se, että jos niinku vaikka Sara on ollut kipeänä, niin sit on tuonut semmoisen kunnon hemmottelusetin ja niinku kaupasta ja pistänyt lemppäriohjelmat pyörimään ja pistänyt niinku semmonen, tiettekö, semmonen relaxing shit juttu. Se on ehkä, mikä mulla tulee mieleen. Mulla ei ole semmoista niinku... Mä en osaa olla semmonen, että pistän kynttilöitä sinne tänne tonne ruusunterälehtiä ympäri kämppää ja heittelee sitä ja se ei vaan tunnu luontevalta, vaan niinku, mulla on just ollut toi, että jos niinku, toisen ehkä huolehtiminen ja se, että just tuonut lemppariherkut, lemppariruuat kokannut ja pistänyt lemppariohjelmat, leffat pyörimään ja niinku, se on ehkä... Sanoisin ehkä sen. Ei nyt niinku äkkiseltään muuta tuu mieleen. Millä editoit sun tubevideot? Sellaisella softalla kuin DaVinci Resolve. Ilmanen softa saa ladattua ihan niiden omilta sivuilta. Ja se on helppo käyttää. Alkuun pitää vaan perehtyä, että mistä saa niinku renderöityä ne asiat sun muuta. Sitten kun te ymmärrätte ne perusasiat siinä, niin se on harvinaisen helppo käyttää. Vähän samanlainen, jos te olette käyttänyt esimerkiksi vaikka Adobe Premiereä, niin vähän niin kuin samaa periaatetta ajava käytännössä. Että ei ole mitään rakettitiedettä. Ja sit jossain kohti mä olin käyttänyt Hitfilm Expressia mä taisin alkuaikoina käyttää. Mut sit poistin sen vahingossa sen softan ja mä en saa näistä takaisin mistään ladattua, niin mä oon löytänyt tän DaVinci ja tää on ollut ihan hauska ja kiva. Helppokäyttöinen. Isot suositukset. Relax in shit vai relax in shit? Mitä jos on relaxing shit samalla kun sä oot relax in shit? Koska tämmönen variaatio. Mä oon kohdellut Ohtoa ja Oskoa varmaan romanttisimmin kuin yhtäkään mun naista. Maybe there's a reason why I'm single. Oho. Late night snacks with the mäkkäri ja little kädestä pitoa ja halimista ja kutlaamista sohvalla, mutta en ymmärrä mistä puhut.
En ymmärrä, mistä puhut. Ehkä tää on muhku vaan joku muu first step denial. Second step on sitten Daniela. Hei. Joo. Eikö se ole aina, että ensimmäinen vaihe on se, että kieltää asiat, että niin kun se itselleen myöntäminen on se vaikein asia. Että asiat on näin. Seuraavaksi sä myönnät itsellesi, että jees, että take me Daniel. Oh yeah. Jag vill inte kunna säga Danielsson. Me ollaan jo käytännön naimisissa Ohton kanssa. Kiitos OV 10 bitistä. Oh yeah. Ossi turpa Oho, väärä. Ei. Mikä tää oli? Mulla jos jotenkin merkkaa noin. Nyt ne vaan värikoodata, mutta mä vittu niitä värejä muistaa, mitä mä olin koodannut. Ikävä tunnelma. Onko teillä häät sitten Ramranchilla? Onitsa. Onko mua kutsuttu ja synny äi? Toi on paha. Mut chatti, mä käyn tähän väliin hakee vettä, otetaan pieni tauko. Mä käyn myös niistämässä, mulla on kurkku aivan vitun tukossa taas vaihteeksi. Niin jos teille tulee kysymyksiä, niin kyssäreitä voitte kaivaa perseestänne. Ei kun kun siis jos haluatte, niin voitte laittaa anonyymejä kyssäreitanne. Voitte laittaa täältä. Sekä myös voitte laittaa ihan chattiinkin, jos teille tulee joku oma mielenkiinto. Mutta tähän väliin pikku PRB. Hei kulta, tässä sun karkkikulho. No hei. Siis mä oon aina Saralle sanonut sitä, kun se jättää kaikki sen juomat ja kaikki limut sun muut, niin se jättää yli puolilta ja jääkaappiin viikoksi sinne. Niin sit mä oon aina ollut silleen, että ei kun nyt syöt nää, nyt juot nää. Joo, mikä kiire on, että ei oo mikään kiire. Sitä yleensä mulla on silleen, että jos mä ostan jonkun limun tai jonkun karkkipussin, mä syön sen vittu saman tien. Niin sit kun toinen pitkittää sitä, niin sit mä oon silleen, että nopeempaa. Ja sit kun jättää tolleen karkkipusseja tai kulhoja jonnekin ympäri kämppää, niin se on sellaista. There's nothing we can do about it. Ne menis vaan pilalle kato, kun ne on siinä ilmassa kuivumassa ja kovettumassa, niin jonkun se on huolehdittava ne pois. Kiitos teräsmies. Jonkun se on syötävä ne. There's nothing we can do about it. Muistakaa se. No vittu, niin meneekin. Mua alkaa häiritseä se ja ärsyttää se, kun jää joku ton verran limupullon pohjalle. Ja se on kaapissa ties kuinka paljon kauan tai
sit jos karkkipussissa on tyyli kourallisen verran nää jäänyt karkkia silleen, että kun nää vois syödä heti. Ei kun ne on myöhemmällä. No vittu, kun mä voin hakea myöhemmin sitä karkkia. Tosiaan, kiitos teräsmies. Käykäähän katsomassa, mitä mertsiä meiltä löytyy. Jos ette ole vielä käynyt katsomassa, QWERTYGOODS.com kautta collections kautta ohtogang. Ja tässä just mietiskelin, kun Halloween on tässä 10 päivän päästä, niin pitäisikö droppaa teille joku semmonen Halloween-teemainen Limited Edition Halloween mertsipaita. Olisiko se ideaa? Jos te ette ole vielä käynyt katsomassa meidän mertsiä, niin se löytyy täältä. Löytyy kolitsipaitaa, löytyy teepaitaa, kangaskassia, löytyy hupparia. All designed by Meitsi. Niin käykäähän katsomassa, mitä tuolta oikein löytyy. Ja koodilla OHTO10 saatte vielä 10 pinnaa alennusta, kun tilaatte tuolta. Vink, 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 vink. Vink, vink. Mitäs muuta hauskaa täällä oli? Olis mä kattonut kaikki jo kyssärit teiltä? Unpopular opinion animeen liittyen. Mä sanoisin ehkä, että... Mä sanoisin siihen ehkä se, että... Että... Mä sanoisin sen, että sanoisin ehkä, että Dragon Ball, hear me out, että Dragon Ball ei ole niin hyvä, mitä sitä hehkutetaan, että se on. I mean, se on ihan vitun ihana ja helvetin hyvin tehty. Mut se itse tarinan kerronta siinä, se ei ole ehkä niin kuin hyvä. Se on vitun nostalginen ja mä tykkään sitä, on kattonut koko paskan monesti ja kattonut lähes kaikki leffat, mitä siitä on tullut. Mut se on ehkä enemmän sen takia se on hyvä, koska se on vaan niin nostalginen. Mä sanoisin ehkä näin. Vittu koko Soulosjor edessä, vittu ihan sama. Ihan sama. Mä sanoisin ehkä näin. Saa tulla kivittää, mutta se on ehkä mun unpopular opinion, että Dragon Ball ei ole niin hyvä esimerkiksi mitä esimerkiksi vaikka One Piece tai Naruto niin kuin tarinallisesti on. Fight me. Fight me, vittu. Nyt lähtee, vittu. Tulkaa ottaa erää, vittu. Tulkaa ottaa erää. Tulkaa ottaa erää. Ihan koska vaan. Limited Edition Saran jämäkarkit suoraan ohton painajaisista. Vain tämän rajoitetun erän. Ei niitä kaikkea kuulu kerralla syödä. Turpa kiinni, kuuluuhan. Kävi ruokkimassa kissa, mutta kun piti laittaa kulhoon lattialle, niin ei, kun kissa hyppää pöydälle. Ai.
Vaikka välillä saatan itekin hengittää yhden pussin yhdeltä istumalta. Mulla on aina, jos mä vaan vaikka jätskipurkin, tuli Ben & Jerry's purkin, niin mä syön sen vittu kertaa. En mä jätä niitä puolikasta purkkia jää pakkaseen. Koska siitä vituttaa, kun sitä on niin vähän. Mieluummin syö kaikki kerralla, kun et sitä olisi myöhemmällä istumalla. Sitten kun haluisikin syödä enemmän, niin sitä on ihan vitun vähän. Se niinkun... se vaan ärsyttää, jos sitä jää. Itekin tuli ostettua viikonloppuna irttareita. Piti ostaa vähän, mutta oli semmonen möhköpussi. Aina sama juttu. Mä en uskalla edes ostaa irttareita näin, kun se on vittu aina vähintään kilo. Kyllä. Kyllä. No irtokarkeessa mulla on silleen, että silloin saattaa jäädä, kun mä ostan yleensä se kilon pussin. Niin silloin saattaa jäädä silleen niinku pohjalle jonkun verran, että mä sit popsin seuraavina päivinä. Se on ainut, mutta jos mä saan karkkipussin, niin sit mä sen niinku kerralla heitä huiviin tai sipsipussin tai jotain. Tahdotko sinä, Ohtoking, ottaa tämän muhkuloa aviomieheksesi ja rakastaa häntä striimiuron loppuun asti? Aviomieheksi? Vittu toi on, saatana, ei toi aviomies oo. Muhkulo on tässä se ottava osapuoli. No, aviomies joo, mutta se on mun waifu. Se on mun waifu. Mulla on muhkusta tehty anime-waifu bodybuildovikin. Niin onkin. Hetken piti miettiä, mitäköhän mä sanoin äsken. Ei se on niin kova jätkä, että se on pussi avaamatta sitä. Ja suoraan vaan pussia. Mihin se meni? Muovineen päivineen. Understandable. Ja morjesta Karhulle, tervetuloa Ohto Zone jakso 4 pariin. Mä oon kysellyt teiltä kysymyksiä, ja tänään on tämmönen te kysytte ja meikä vastaa jakso, missä te saatte kysyä vittu vaikka, että sulla on päällä tänään. Eli sitten vastaa, että no punaiset semmoset nahkaset stringit. Mä sua oon rajoillut, sä oot treffeille mäkkiä momotoko raamenilla ja sä vaan hameväki oot. Hei. Älä tapa. Hei. Hei. Ihan mitä vaan. Ja mä vastaan niin hyvin kuin mä osaan. Tai muistan tai pystyn. Paitsi sosiaaliturvatunnusta, pankkitunnuksia tai... Niin. Niihin en vastaa. No ei ookaan vittu, mitä helvettiä. Monta sukkaa sulla on kaapissa? Mulla ei tällä hetkellä kaapissa ole yhtään sukkaa. Korjaan, ehkä 3. Koska mun sukkalaatikko on tällä hetkellä makuuhuoneen lattialla pöydän alla. Kun mä en oo saanut aikaiseksi laitettua sitä nostettua kaappiin, niin nyt se on ollut varmaan kohta vuoden verran tuossa pöydän alla se laatikko. Ole hyvä. Kysytte, että mihin tahtoo mennä syömään, vastasta ei tiedä, niin eiköhän se ole selvä. Hei. Yleensä muhku on todennut, että nyt me mennään. Se ei ole kysellyt, että mihin sä haluat mennä. Se on vaan todennut, että nyt me mennään. Niin se ei ole antanut vaihtoehtoa niin kyseenalaistaa. Tai se on vaan todennut, että mennään, piste. Viimeksi kun käytiin raamenia syömässä isossa omenassa, niin se oli vaan, että noniin, että nyt lähdetään raamenille.
Mulla oli 2 duunit tossa iltapäivällä. Ihan sama, nyt lähdetään raamanille. Et mun pitää lähteä soppailemaan ja lähdetään syömään. Niin sit mä hain muhkuun tyytyväisenä ja mentiin iso omenaa syömään ja... Mä kysyin, että mites nää sun soppailureissu? No vittu! En jaksa! Et mä oon meillä se mahdollistaja ja muhku on meillä se, joka antaa niitä ideoita. Ja mä mahdollistan sen ideat. Oli saatava. Oli muuten ihan vitu hyvää raamenia. Mä en vaan muista mitä se oli, mutta se oli ihan vitu hyvää possua. Oispa muumilipua. Vittu tämä. Vihdoin mä oon Botin kanssa joskus samaa mieltä. Vihdoin on samaa mieltä Botin kanssa. Se on harvinaista. Nyt tolleen. Asutaan molemmat Vihdissä. Ei asuta Espoossa. Ei oo. Vihdissä ollaan jatkamassa taisteluaskan kunniaa ja puolustamassa Vihdin kuningaan linnaa ja todetaan, että mieluummin nyrkki perseensä kun asua Lohjalla. Parempien puolella Nummelassa. Vittu, samaa paskaa tää on. Oli sitten Nummela tai Vihtiä, vittu. Vittu, kuulut edelleen mun kuningaskuntaan. Perkeleen rotta. Hei, mulla olisi muuten vielä tähän loppuun. Tän jakson loppuun mulla olisi teille hieman vielä anime-uutisia. Mitä? Kyllä. Mä oon taas kerännyt teille hieman anime-uutisia. Nyt meillä on taas pitkän aikana jolla vedetty anime... Ui vittu, anime-news-osiota. Niin mä ajattelin, että tän jakson tähän loppuun voitais ottaa yksi KPL anime-uutiset. Anime vittu. Toi. Hyvä. Eli ensi vuonna tosiaan on nyt julkaistu, että mitä ensi vuonna tulee uusia animeita. Tai mitä tulee leffoja tai muuta hauskaa. Niin ensi vuonna tulee Hell's Paradise, saa jatkoa. Bleach saa vihdoin ja viimein jatkoa keväällä. Friedenistä tulee jatkoa helmikuussa. Vittu. Sitten tää vittu Elite Classroomista tulee jatkoa vihdoin ja viimein. Ja Assassination Classroomista korjaana. Sitten tulee Devil May Crysta. Tulee kakkoskausi. Kyllä. Trigunista tulee täysin uusi anime. Oshinoko kolmoskausi tulee ensi vuonna. Jujutsu Kaisenin kolmaskausi tulee vihdoin ja vittu viimeinen. Sitten tulee Finding the Girl Behind the Voicesta. Se on, muistaakseni kertoo V-tubaajasta, tää kyseinen anime. Sitten tulee kauan odotettu That Time I Got Reincarnated as a Slime -elokuva. Tulee 27. helmikuuta. Black Cloveri saa jatkua. Vihdoin ja viimeinen. JoJo's Bizarre Adventureista tulee Steel Ball Run. Jatkuu. Re:Zero Starting Life in Another World Season 4 tulee.
Sitten tulee Solo Leveling saa jatkoa. Sitten, vittu. Miten toi luettiin toi kirja? En muista. Tokyo Revengers saa jatkoa. Dan Da Dan saa ensi vuonna jatkoa. Your Name saa jatkoa. Dress Up Darling jatkuu. Cyberpunk Edge Runners kakkoskausi tulee vihdoin ja viimein. Delicious in Dungeon on konfirmoitu, että se tulee jossain kohtaa ensi vuoden puolella. Ja sitten tulee The Holy Grail of Iris. Siitäkin tulee myös jatkoa ensi vuonna. Nää on tällä hetkellä konfirmattu ja julkaistu jopa päivät, että koska nää on tulossa meille. Niin ensi vuonna syödään ihan vitun hyvin. Sekä myös, jos mä oikein muistan, niin ensi kuussa jopa julkaistaan aika paljon mahtavia herkkuja. Ja nyt tän kuun lopussa me saadaan ihanaa jatkoa meidän Chainsaw Manille. Sillä tulee se vitun leffa, joka pitäisi käydä kattoo elokuvissa. Se vitun Reese-arkki. No vittu! Ihanaa näitä, kun nää standit kaatuilee. Paikka. Sinä irti, peini, pysy paikalla siinä. Ei kun paikka! Mä paikkaan, nyt tee Almighty pussia. Ja Densi istu sinäkin siinä. Mut tulee. Ainakin näin on julkaistu, että on tulossa Dandadanille lisää jatkoa. Vaikka tuli sitä lakiongelmia, mutta sen yhteen tiedä. Mä voin linkkaa sulle Chainsaw. Aivan vitun ihana sarja. Tossa, ole hyvä. Ole hyvä. Mutta mulla ei sen enempää tähän Ohto-showhun tälle päivää ollut mietittynä tätä osiota. Niin Ohto-show'n osalta iso kiitos, että katsoitte tämän videon, olitte mukana kuuntelemassa live-podcastin merkeissä tätä. Ja seuraavaksi me jatketaan normi-livettelyllä. Eli jos haluatte muutenkin YouTuben puolella haluatte päästä katsomaan tätä settiä livessä, niin twitch.tv/ohtogang, niin pääsette kokemaan tämän koko shown livenä ja myös aktiivisesti kommentoimaan setin puolella tätä settiä. Kiitos kuitti, nähdään ensi jaksossa. Me lähdetään seuraavaksi ihan höpöttelemään niitä näitä liven kanssa. Kiitti, heippa ja töttörö.